Syöpä. Mitä teillä tulee mieleen sanasta syöpä? Kuolema, kaljuuntuminen, ahdistus tai pelko muuten vaan. No, se voi olla jotain noista, mutta jokainen suhtautuu tietysti eri lailla. Mutta mä haluan kertoa teille omakohtaisen kokemuksen, miten syöpä voi vaikuttaa. Mä sairastuin syöpään tuossa maalis-huhtikuussa 2013, eli noin vuosi sitten. Mulla todettiin syöpä, joka oli levinnyt keuhkoihin ja aorttaan. Mä osasin oikeastaan odottaa sitä, että mulla on syöpä. Ja siitä syystä mä osasin asennoitua siihen sillain, että mä ajattelin, että se on pahin mitä voi olla. Ja sit kun se todettiin, niin se ei tullut ihan niin kovana järkytyksenä. Mutta totta kai, kun sulle sanotaan, että sulla on syöpä, niin sulta lähtee matto jalkojen alta. Ja sitä vaan kelaa, että mitäs nyt tapahtuu. No, mulle sitten aloitettiin nämä sytostaattihoidot, jotka käytiin Tampereella ottamassa. Ja ne oli aina viikon hoitojaksoja. Eli viikko Tampereella, 2 viikkoa himassa, viikko Tampereella ja niin edespäin. Voin kertoa, että ne hoidot ei ole mitään kovin mukavia. Että siinä 5-6 aikaa aamulla herätään, sulle tuodaan 20 pilleriä, mitkä sä vedät huiviin. Ja sit siitä 11-12 hengaillaan, maataan sängyssä. Ja sen jälkeen sulle laitetaan sytostaatit, eli tiputukseen. Ja siinä se päivä sitten meneekin, että 7-8 aikaan ne loppuu. Joskus voi mennä myöhempäänkin. Yöt oli sellaisia, että sä et nuku ehkä noin 2 tuntia maksimissaan per yö. Sä joudut ravaan koko ajan vessassa kusella niistä hoidoista, niistä tulee niin paljon nestettä. Sä joudut käymään koko ajan vessassa ja niiden hoitojen jälkeen ei ole mikään kovin mukava olo, niin sä et oikein saa nukuttua muutenkaan. Ne mitä mä olin hoidoissa siellä, niin mä en syönyt juuri mitään. Elikkä aamulla ehkä meni jogurttia ja sit mä join limsaa ja siinä se sitten olikin, että mä en pystynyt syömään oikeastaan mitään muuta. Mut se, miksi mä nyt oon varmaan tässä, on se mun asenne, minkä mä otin alusta asti. Mä olin koko sen sairauden ja hoitojen ajan sen sairauden yläpuolella. Mä en antanut sen missään vaiheessa päästä mun päälle. Ja mä asennoidun silloin, että mä en anna periksi ja mä selätän tän. Eikä mulla käynyt missään vaiheessa edes mielessä antaa periksi tai masentua tai luovuttaa. Että päinvastoin, mitä pidempään tai tämä prosessi kesti, niin sitä varmemmaksi mä tulin siitä, että mä aion selviytyä tästä. Ja mä en ottanut sitä asennetta pelkästään itteni takia, vaan myös mun läheisten. Mä päätin, että mä selätän sen. Puhutaan vähän siitä, miten tää liittyy tähän mun blogaamiseen niin kuin ylipäätään. No, tää sairaus periaatteessa sai mut aloittaa blogaamisen. Elikkä siinä vaiheessa, kun hoitoja oli vähemmän jäljellä ja mun olo oli parempi, niin mä ajattelin, että mä haluan tehdä jotain, mitä ei ehkä muuten tulisi tehtyä. Eli mä halusin tehdä jotain uutta, mitä ei välttämättä olisi tullut tehtyä, jos mä en olisi sairastunut siihen. Eli se vähän niin kuin avasi mun silmät ja mä halusin koittaa jotain uutta ja jotain kiehtovaa. Te voitte ehkä huomata niistä mun muutamasta ekasta videosta, niin mulla on aika lyhyet hiukset niissä. Ja se johtuu siitä, että mä olen ollut niissä hoidoissa, joista lähtee hiukset. Mutta mä en lähde niin yksityiskohtaisesti nyt puimaan tätä asiaa, että mä tuon tän sillain pähkinänkuoressa, koska tässä menisi muuten monta tuntia, jos mä rupeisin selittämään, enkä mä ehkä haluiskaan. Mutta kaikille, joilla tai joiden läheisillä on ollut tai on tää vastaava sairaus, niin mä voin sanoa, että sen pystyy voittamaan. Ja kunhan vaan ottaa sen asenteen, että tää ei ole tässä, että musta on tähän. Koska henkinen kunto on siinä vaiheessa paljon tärkeämpi kuin sun fyysinen kunto. Ja mä voin sanoa, että mä en ole ainoa, ketä tän on käynyt läpi, tämän mun sairauden, vaan myös jokainen mun läheinen on käynyt sen ihan yhtä lailla läpi. Ei se niille se helpompaa ollut. Mut nyt te tiedätte musta taas vähän enemmän. Ai niin, mitä mulla tulee mieleen sanasta syöpä? No, periksi antamattomuus, tahdonlujuus ja elämänhalu. Kiitos.